Oikein paljon tervetuloa jälleen taas uuden videon pariin. Tänään on torstai, kun mä kuvaan tätä videoa, ja nyt on tiistaina ja keskiviikkona, eli edellispäivänä ja eilen pelattu jälleen Mestareiden liigan otteluja. Ja tänään mulla on erittäin painavaa sanottavaa taas jälleen noista. Voisin sanoa, että jopa noista kaikista otteluista, me ei kaikkia otteluita käydä silleen niin kuin hampa ja kynsi, että katsotaan ihan kaikki kohdat, mitä niistä tapahtuu, vaan käydään silleen nopsasti, mutta muutamaan otteluun me tullaan kiinnittyä vähän tarkemmin, ja yksi näistä otteluista tulee olemaan Barcelonan ja Slavia Prahan kohtaaminen, ja minkä takia tämä oli niin järkyttävä matsi, me käydään kohta enemmän tätä läpi, ja ennen kuin hypätään suoraan itse videon pari, muistakaa tykätä, tilata, se olisi tärkeää, tois mulle hyvän fiiliksen. Ja muistakaa kommentoida, että olette sitten itse kattoneet tämän kauden Mestariliigaa ja mitä mieltä noista matseista ja mitkä on ollut teidän tavallaan niinku semmosia huippukohokohtia ja huippumatseja. No, ihan ekana niinku sanoin, Barça vastaan Slavia Praha. Tälleen Barça-fanina voin sanoa heti, että mä en halua muistella Mut nyt muistellaan, hei, oikein videolla. Mä haluan tästä puhua ja tää ei keskity pelkästään tähän matsiin, vaan voidaan heti sanoa, että viime viikonloppuna Barça hävisi Levanteelle vieraissa 3-1, ja se on jo katastrofaalista. No ei sillä, että totta kai huippujoukkueet saa välillä hävitä, mutta se, kuinka huonoa peliä Barça on taas pelannut, ja tolleen, se on katastrofaalimaista. Ja mä oon tätä sanonut 2 vuotta, että Valverden olisi pitänyt saada potkut aikapäiviä sitten. Sen jälkeen, kun Barça hävisi Mestariliigassa Roomalle toisen osaottelun ja tippui Mestariliigasta, se oli se kohta, kun mä sanoin, että nyt pitää saada antaa potkut. Ei toista mahdollisuutta tommosen jälkeen. Ei, Barsan tasoinen seura ei ole varaa toisiin mahdollisuuksiin. No, sit Barça meni ja jatkoon Valverden kanssa. Liverpoolille hävittiin viime, oliko se toukokuussa vai huhtikuussa, niin ihan selvää, että hei, nyt ne potkut, nyt viimeistään potkut. Ei, Barça jatkaa. Ja jatkaa huonoa menoa, voisin näin sanoa. Okei, Barça voittanut 2 viimeistä liigaa, jees. Mutta Barça on silti pelannut mun mielestä suoraan sanottuna huonoa niinku peliä. Pelillisesti ne on ollut huonoja. En siis tarkoita sillä lailla, että niinku olisi aina ansainnut hävitä ja tälleen, mutta Barça ei pelaa Barça-maisesti. Sanotaanko näin? Barsalla ei ole enää sitä tikitaka-systeemiä. Barsalla on enemmänkin semmoinen, että tehdään maali ja puolustetaan ja pelataan tylsästi. Se on vähän sellaista ja vähän silleen vastaiskujen kautta, eikä enää hallita sitä peliä, ei luoda paikkoja ja tälleen. Barsa on muuttunut ja tää on huono juttu. Ja nyt viimeisin ottelu oli Barsa vastaan Slavia Praha, 0-0 päättyi. Ja on kyllä katastrofaalinen tulos. Barça ei kotikentällään saa yhtäkään maalia Slavia Prahaa vastaan. Heti pitää sanoa, että tämä ei ollut Barsalta, voisin sanoa jopa, että tämä ei ollut huono matsi sinällään pelillisesti. Barça sai paljon paikkoja, Messi veti ylärimaan, Messi oli tosi lähellä maalia, muut sai paikkoja tälleen. Pallo ei vaan mennyt maaliin ja pakko sanoa, ihan järjettömän isot uploadit Slavia Prahan Kolar maalivahdille oli aivan huikea. Aivan käsittämättömän huikea. Pakko niin kuin se on sanoa. Ja pelasti, oli siis seinä Slavia Prahan maalilla. Mikään ei mennyt. Ja niin kuin sanottu, laukauksia ja kaikkea tuommoista oli ehdottomasti paljon enemmän Barsalla. Ja tolleen, Barsa olisi tavallaan niin kuin pelisti ansainnut tuosta voiton. Mutta isot uploadit Slavia Prahalle, että onnistui nappaamaan tasapelin Barcelonasta. Ja mun mielestä tässä vaiheessa pitäisi jo pikkuhiljaa hälytyskellojen soida, että Valverde ulos. Oikeesti. 2 viimeistä ottelua, tasapeliä häviö. Levante ja Slavia Praha vastaan. Ja Barça on kuitenkin joukkue, joka kamppailee Mestariliigan voitosta. Ja tää ei oo niinku Mestariliigan voittajajengin niinku tasosta peliä, ei missään nimessä. Mikä tarkoittaa sitä, että Valverde ulos ja joku parempi tilalle. Mun mielestä siistiä olisi oikeesti, siis Koemania, mä en tiedä miten lausutaan Koeman, mä en ole ihan varma Koeman. Sitä on tosi paljon huhuttu, että se tulisi Barsan valmentajaksi mahdollisesti niin kuin ensi kaudella sitten. Ja yksi mielenkiintoinen olisi myös musta niin kuin Arsene Wenger. Ei ole tällä hetkellä kenenkään valmentaja. Sitä on myös huhuttu Bayern Müncheniin. Mutta voisiko Wengeristä myöskin tulla Barsan valmentaja? Se olisi musta tietyllä tavalla aika siistiä. Ja yksi, joka on myös vapaalla jalalla, on Jose Mourinho. Ei tiedä. Mä en usko, että Jose ainakaan tulee Barsaa valmentaa, mutta siis pääasia on se, että Valverde saisi potkut. Mun mielestä se on vaan, sen vaan on tällä hetkellä suorastuna tapahduttavaa. Tää ei voi jatkua näin. No, päivän toinen matsi. Käydään nyt näitä matseja vähän nopeammin, ettei tuhlata teidän aikaa liikaa. RB Leipzig voitti
Zenitissä 2-0 Demmen ja Sabitzerin maaleilla. Sitten ton tiistain kolmas peli oli Liverpoolin ja Genkin välinen ottelu, jossa Liverpool pisteli Genkin pauloihin ja voitti 2-1 Wijnaldum ja Oxlade-Chamberlain Liverpoolin maalintekijöinä ja samatta Genkin maalin tekijänä. Kyllä vaan, Napoli ja Salzburg päätyi 1-1 tasapeliin ja yllätys, Haaland pisteli sitten pilkusta Salzburgin johtoon, mutta sitten Lozano muistaakseni tasoitti Napolin hyväksi. Ja ton tiistain yksi jännittävimmistä matseista oli myöskin Valencian ja Lillen, tai jännittävä, mutta musta tosi, tää on siitä tosi niinku jännä matsi, että Lille meni 1-0 johtoon tossa matsissa. Sori, nyt meni jotenkin puheen vähän sekaisin. Mutta sitten 66 minuutin kohdalla Parejon pilkusta lähti armoton Valencian loppukirja. Valencia lopulta voitti ton ottelun 4-1. Eli aika mahtavaa niinku loppukirja, voisiko näin sanoa. Ja voin tähän alkuun sanoa, että käykää ihmeessä katsoa Googlesta toi Mestariliigan lohkot. Mä en aio tässä videossa niitä käydä erikseen läpi, koska me ollaan niin paljon käyty. Mutta oliko silleen, että Chelsealla ja Axelilla ja Valencialla kaikilla oli 7 pistettä. Että se lohko on aivan käsittämättömän upean jännittävä. Ja mä en tiedä, onko toi edes mikään sana. Mutta Lyon voitti Benfican 3-1 kotikentällä Ranskassa. Ja ton päivän ehkä jännittävin matsi kuuluu ehdottomasti Chelsealle ja Ajaxille. Tarjosi kyllä aikamoisen jännitysnäytelmän. 4-4 päättyi tämä matsi. Ja lopulta se matsihan alkoi sillä, että Abrahamin, tai siis 2 minuutin kohdalla, että Tammy Abraham teki oman maalin. Sitten Jorginho, mä en tiedä ihan tarkkaan miten sanotaan, tasotti pelin rankkarista 1-1. Sitten Quincy Promes laitto 2-1 Ajaxin hyväksi. Kepan omalla maalla 3-1, vaikka se on siinä ja siinä laskeeksen Kepan omaksi maaliksi vai Chiwekin maaliksi. Se oli niinku Chiwekin vapari ja kyllähän se joo, tolpasta osui Kepan naamaan ja siitä sitten maaliin, mutta silleen vähän silleen, kyllä mä ehkä sanoisin silti sen, mun mielestä ansaitsis kuitenkin myös toi Chiwek jotain kunniaa tosta maalista. No, sitten Van de Beek laittoi Ajaxille 4-1. Sitten lähti Chelseain kiri. Nimittäin Azpilicueta kavensi 4-2. Ja sitten tapahtui kummia 68 minuutin kohdalla. Nimittäin rankkari Chelsealle ja Daily Blindille ja Veltmanille molemmille punaiset kortit. Eli 2 punaista Ajaxille. Tämähän veti tämän pelin ihan matalaksi. Jorginho laittoi heti 3-4 kavensi ja sitten muutamaa minuuttia jälkeenpäin 74 minuutin kohdalla James laittoi 4-4 ja peli sai sillä sitten päätöksen. 4-4, upea matsi. Voidaan sanoa, että oliks nyt ihan ansaittuu varsinkaan 2 punaista. Se oli vähän kyllä liioteltu, pakko sanoa. Mutta aina ei voi voittaa. Viime päivän, eli miksi mä sanoin viime päivän? Eilisen, eli keskiviikon. No siis nyt kun mä kuvaan torstai, mutta nyt kun tämä tulee on varmaan lauantai, mä veikkaisin, joten keskiviikon ensimmäinen matsi Lokomotivin ja Juventuksen välillä päättyi silleen, että Juventus voitti 2-1, mikä tarkoitti sitä, että Juventus meni, tai siis on varmistanut jatkopaikkansa. Nice. Bayern voitti Olympiakosin 2-0, ja se tarkoittaa myös sitä, että Bayern on varmistanut jatkopaikkansa. Myös nice se. Tottenham voitti Sirvana Svetsan, mä en tiedä miten toi joukkue pitäisi sanoa, voitti 4-0 Selson Eriksenin ja Sonin 2 maalilla. Ja Leverkusen pisteli Atletico Madridin pakettiin 2-1 tossa illan jännitysnäytelmässä. Thomasin omalla maalilla ja Vollandin maalilla ja Morata laittoi sitten kavensi 90 minuutin kohdalla. Ja Morata sai vielä upean paikan 95 minuutin kohdalla lisäajalla. Mutta suomalaismaalivahti Lukas Radetski torjui ton ilmiömäisesti loistavaa, tai siis ihan ok viimeistelyyritys, mutta Radetskiltä loistava torjunta. Jos te on nähneet sitä, niin käykää ihmeessä tsekkaamassa. Mä en sitä tähän voi laittaa tekijänoikeuksien vuoksi. No, tällä kertaa Real pisteli Galatasarayn aika lailla pakettia, oli kyllä vakuuttava. Voitti 6-0. Ja mainitsemisen arvosta on se, että Rodrigo, tämä nuorukainen, teki hattutempun tuossa matsissa. Benzema iski 2 maali ja Ramos pilkulla 1. Tälleen Barça-fanin on nyt pakko myöntää Realilta, aika kova matsi, pakko sanoa.
PSG voitti Icardin maalilla Club Bruggen 1-0. Dynamo Zagrebin ja Shakhtar Donetskin välinen matsi päättyi 3-3. Ja Manchester City kompuroi Atalantan vieraskentällä 1-1 Sterlingin maalilla. Ja Atalantan maalin teki Pasalic. Ja tuosta ottelusta vielä huomionarvosta se, että Claudio Bravo otti 81. minuutin kohdalla punaisen kortin. Tässä oli nyt nämä tämän viikon matsit, olin sanomassa viime matsit, mutta siis tämän viikon Mestarien liigan ottelut. Ja jännittäviä otteluita ehdottomasti, mulle huonoja uutisia toi, tai ei mitään uutisia, vaan huono peli Barsalta. Ja musta hyviä uutisia sinne, että Valverde saisi vaan kenkää. Se olisi mulle niinku se. Se olisi tämän hetken Barsa-fanin ehkä unelma. Ja ihan sama, jos sä meet vaikka Barsan Twitter johonkin julkaisuun, Barsan Facebook, Barsan Instagram, ihan sama Barsan YouTube, ihan sama mihin Barsan julkaisuun, ne kommentit, mitä siihen julkaisuun tulee, on käytännössä pelkkää hashtag Valverde out, Valverde out, Valverde out, eli Valverde ulos, se halutaan ulos. Se ei enää mun mielestä, ei, se ei tule edistämään tuota Barsan peliä enää mihinkään, mä haluan sen ulos. Tässä on mun pointti ehkä tästä videosta, totta kai käytin myös noita muita pelejä pikaisesti läpi, ja jos sitten on noita lohkoja kattonut, niin hei, pistäkää vaikka Teksti TV:n sivu 660, siitä alkaa Mestariliiga, sieltä voitte selata, tai sitten Googleen vaan kirjoittaa Mestariliiga ja sieltä sitten lohkot. Ei ole iso homma, mä en nyt viitti niitä tohon laittaa, koska mä en halua tästä videosta liian pitkään. Mä toivon, että piditte tästä videosta, jos piditte, muistakaa tilata ja muistakaa kommentoida, mitä mieltä noista matseista ja mitä mieltä ylipäätänsä, kuka tulee voittamaan tämän kauden Mestariliigan. Ja muistakaa pitää hauska päivä, koska nyt on lauantai ja niin, sen kunniaksi pitäkää hauska päivä. Nyt se on mun puolestaan, moi!